Joo, korki. Ai vittu. Ai vittu! It's a wrap. 975. Käy ylös, käy pistää auto ihan vittu säpäilestämään. Kui? Ei jotain vittu nyt on. Jotain kuole sinne jotain tällaista. Ai vittu. Siellä pitää vetää se kiihdytysautolla vauhti. Vittu niin pitäis. Spedeliin. Nyt sä nää tukki yrität. Ei vittu. Koskee vittu. Vittu kun tää maakin vähän tulii kun. Tehdäänkö nyt lääkäri? Onko se Lanssi nyt jossain oottelemassa? Pullapirta. Vittu. Ensi kerralla pitää kun mopoa ei saa